yhtä ihanaa. Ei haittaa, vaikka loisteesi mun sokeaksi saa. On pimeässä helppo tallustaa. Missä sinä olet? Jään luokseni niin kotiluolaan. Näytän sulle tien. Tuo, mennä. Ja sinut armaakseni vien. Näin on. Säde vastas. Peikko kulta. Pimeys vie hengen multa. Enkä toivo kuolemaa. En toivo kuolemaa, mua pelottaa. Pois mun täytyy heti mennä. Ellen kohta valoon lennä, niin en hetkeäkään elää saa. Niin lähti kaunis päivän säde, mutta vieläkin. Kun menninkäinen yksin tallustaa. Oppotia, yksin saa täällä menninkäiset vaan mennä. Hän miettii, miksi toinen täällä valon lapsi on ja toinen yötä rakastaa. Voi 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 voi. Hyvää yötä. Taikametsään menossa. Mä näytän sinulle. Luolan kautta toiseen suuntaan. Taikametsään. Tämä on tämmöinen saari.
Täällä Tampametsässä sirkuttaa linnut. Linnulla on täällä oma pesä. Matkalla on kota, missä voi keittää vaikka kahvia tai teetä tai ihan mitä vaan. Ihana kota. Me mennään tonne alas. Käydäänpä ensin katsomassa, mitä tänne kodalle kuuluu. Näin iltavalaistuksessa. Sitten mennään rantaan. Tänään tulee varmaan todella upea auringonlasku. Eilen oli aivan mieletöntä. Täällä on niin tyyntä ja hiljaista. Laiturit on tyynty. Siellä on se meidän kota. Muutama askel. Sitten ollaan rannassa. Etsitään joku kiva kivi täältä, mihin voisi käydä istumaan. Katsomaan, miten se aurinko laskee. Hei Eelis, katoppa miten täällä kiiltää. Aurinko kiiltää, täällä näkee ihan pohjaan asti. Täällä on kyllä tosi kirkas vesi. Täällä on hyvä uida ja täällä on tämmöstä ihan tämmöstä hiekkaa täällä pohjassa. On kuule pehmeä jaloilla tämä hiekka. Tänne olisi kiva tulla uimaan. Hei Eelis, mennään katsomaan näitä valkoposkihanhia. Ne tuli tuolta rantaan, uiva tästä. Nyt ne lähtee taas uimaan nämä valkoposkihanhet. Noin ne pitää uida. Täällä on nämä valkoposkihanhet, jotka eilen tuossa rannalla olivat syömässä jotakin. Nyt ne ovat olla uimassa täällä Imatran järvessä. Tässä on varmaan isihanhi ja sitten on äitihanhi. Niillä ei varmaan vielä ole lapsia. Minnekähän ne mahtaa mennä? Missä mä nytte oon? Tää on vesihiihtoa. Ootko kuullut vesihiihdosta? Tää on kuule tosi mukava. Hei hei! Hei Eelis! Kato kuinka iso mamma heittää. Mölkyllä. Pidä peukkuja pystyssä. Näin se lähtee. Ei, me ei vähän kauemmaksi. Hyvä iso mamma! Hyvä iso mamma! Hei Eelis! Arvas, missä iso mama on nyt?
Arvaatko? Tää on aika hieno paikka. Annas mä näytän sulle. Tämmönen on laavu. Siinä on katto, mutta siinä ei ole ikkunoita eikä siinä ole ovia. Ja tuohon voisi laittaa tulen. Mutta nyt ei saa polttaa tulta, kun on metsäpalovaroitus. Pitäisi olla palomiehen paikalla. Hei Eelis! Arvaa, missä isomama on. Mä olen aallon murtajalla keskellä isoa Saimaan järveä. Keskellä järveä mä seison tämmöisellä aallonmurtajalla, mikä estää, ettei isot aallot pääse tuonne rantaan asti. Mä voin näyttää sulle, millainen tää on, tää aallonmurtaja. Joo. Tuolta lähtee se aallonmurtaja, se tulee tänne näin keskellä järveä se menee. Sitten tuolla kauempana menee toinen aallonmurtaja, mutta tuossa välissä on ihan vettä. Tummaa vettä ja laineita ne tarvitsee. Oho, on kuule hieno paikka. Näin pitkä on aallonmurtaja. Joo. Hei hei! Aallonmurtajan päässä on pelastusrengas ja pelastustarvikkeet. Täällä. Tämmönen pitää heittää sitten, kun on joku hädässä. Ja ottaa tommonen pelastusrengas tästä. Siinä on tikkaatkin, että voi sitten nostaa ylös, jos on joku pudonnut tonne syvään järveen. Hei Eelis, tässä näkyy nää aallonmurtajan pelastusvehkeet. Eikö se ole hienot? Hei hei! Mitä täällä tapahtuu? Tänään täällä on tällaista usvaa. Näkeekö täällä? Mihin mä menen? Pimeään luolaan. Usvan keskelle sillan alta. Kyllä nyt on jännittävää. Mitä täällä on täällä luolassa? Mitä täällä on täällä luolassa? Pimeä luola. Hei Eelis, täällä on kummallista usvaa. Näetkö sä minut? Täällä on sumua. Tänne pitäisi tänne sumun keskelle mennä. Oi. Oi, hei. Löysin kallion. Pidän siitä kiinni. Tää on Taikajoki. Katoppa, kun linnun pönttökin meni noin isvaiseksi. Ei näy noita mäntyjäkään, kun siellä on tuommoinen usva. Näin, että täällä on tänään. Onpa jännittävää. Minne luolaan minä menen? Ai. Luola on luola. Mennään sinne piiloon. Täällä on hyvä piilo. Tuolla on vielä noin paljon usvaa. Uskaltaisinko mennä tuonne takaisin? Katsotaan. Hei Eelis.
Mä olen ensimmäistä kertaa sauva kävelemässä. Tää on aika jännää, kun ei ole suksia, vaan näillä sauvoilla mennään. Oho. Toivottavasti mä en eksy tänne. Hei hei Eelis! Terveisiä Isomamalta! Rimatrakoskella! Moi moi! Tulee. Hei Eelis! Mä oon täällä laavulla ja nyt mä laulan sulle iltalaulun. Se on tuttu. Aurinko kun päätti hetken, siskoistaan jäi jälkeen hetken. Päivänsä sai viimeinen, hämärä jo maillen hiipi. Päivän säde kulta siipi, aikoi juuri lentää eestäsen. Kun menninkäisen pienen näki vastaan tulevan, se juuri oli noussut luolastaan. Kas menninkäiset ennen aamun laskua? Ei voi! Milloinkaan elää päällä maan. Katselivat toisiansa, menninkäinen rinnassansa. Tunsi kummaa leiskuntaa. Sanoi, poltat silmiäni, mutta en ole eläissäni nähnyt mitään yhtä ihanaa. Tee luokseni, niin kotiluolaan. Täytä sulle ja sulle tien. Ja sinut armaakseni vien. Ja sinut, ja sinut, ja sinut. Säde vastas. Peikko kulta, pimeys vie hengen multa. Enkä toivo kuolemaa. Ei, ei, ei. Pois mun täytyy heti mennä, ellen kohta valoon lennä. Niin en hetkeäkään elää saa. Niin lähti kaunis päivänsäde, mutta vieläkin, kun menninkäinen yksin tallustaa. Hän miettii, miksi toinen täällä valon lapsi on, häh? Ja toiset yötä rakastaa. Hei hei Eelis, hyvää yötä!